Terve Henri. Morjesta Joona. Hei, keskustellaan konepajoista. Joo. Me tehtiin tuossa Antin kanssa viimeksi video ja käytiin läpi, että konepajat on ollut yksi tämän tuloskauden onnistujia. Mitkä tekijät tässä takana? Mitä konepajoille kuuluu? Konepajoille kuuluu ihan hyvää, että tulokset oli pääpiirteissään vahvoja viime vuoden Joo. viimeiseltä neljännekseltä. Ja toki konepajoissakin, niin kuin kaikilla muillakin sektoreilla, kaikissa muissakin sektoreissa, niin isoin mielenkiinto kohdistui siihen, että miltä se vuosi 2019 näyttää. Näinpä. Ja kyllä siellä ihan hyvät lähtökohdat siihen on, että laskelin tuossa, että kotimaiset konepajat sai viime vuoden viimeisellä neljänneksellä keskimäärin reilu 20% enemmän uusia tilauksia kuin vuoden 2017 viimeisellä neljänneksellä. Ja toisaalta viime vuoden loput tilauskannat oli keskimäärin 5-16% korkeammat kuin vuoden 2017 lopussa. Eli laaja-alaisesti oikeaan ja hyvään suuntaan. Ja kyllä meillä on sellainen näkemys, että talouden epävarmuuksista huolimatta, niin tulokset voisi tänä vuonna vähän parantua verrattuna siihen, mitä ne oli viime vuonna. No niin, eli paljon positiivista konepajoja. Kyllä, paljon positiivista. Toki haasteitakin on valuuttakurssit. Vaikka tällä hetkellä näyttää siltä, että vuosi 2019 olisi valuuttakurssien näkökulmasta helpompi vuosi kuin vuosi 2018 olettaen, että jos valuutat jäisi lähelle nykyisiä tasojaan. Ja toinen on sitten tuo komponenttipula. Sitä on moni yhtiö valittanut, että komponenttien saatavuuteen on liittynyt haasteita ja hyvin todennäköisesti se komponenttipula tulee jatkumaan tietyillä aloilla vielä alkuvuoden aikana. Ja siellähän taustalla on se, että tämmöisen konerakentamisen volyymi on tällä hetkellä erittäin kova ja se on sitten kiristänyt kilpailua komponenteista. Just näin. Jos mennään vielä tämän toimialan sisälle, niin tässä on kuitenkin iso toimiala. Onko siellä on eroavaisuuksia kuitenkin sisällä? Erottuuko joku yhtiö edukseen, joku epäedukseen? No hiukan liiketoiminnan painopisteistä johtuen. Kone esimerkiksi on hiukan valitellut Kiinan markkinoita. Kyllä. Sitten Metso, Wärtsilä pääpiirteissään hyvää kehitystä. Sitten on tiettyjä rakenteellisia ongelmia, yksittäisiin projektiin liittyviä ongelmia, kuten esimerkiksi Outotecillä, mistä he toivat paljon asioita esiin viimeisen neljänneksen tuloksen yhteydessä. Just näin, joo. Se näkyy kurssissakin aika isona päivälaskuna siinä päivänä, kun tuli tämä. No kyllä, tähän nimenomaan se yhtiön kohdalta ja nimenomaan se projektiin liittyen. Ja tämä asiahan on vielä kesken ja ratkeaa sitten ajan myötä. No niin, hei. Kiitos paljon Henri Parkkinen tästä yhteenvedosta ja me jäädään katselemaan, miten nämä hyvät näkymät toteutuvat näiden konepajojen osalta. Jes, kiitoksia.